Käsittelyssä olevassa hallintosäännössä ollaan taas korostamassa kaupungin roolia maahanmuuttajien houkuttelemisessa Espooseen. Tämä on väärä ja tuhoisa ajatus monestakin syystä. Koko maassa on jo yli 300 000 työtöntä, joista Espoossa oli viime vuoden ennakkotilinpäätöksen mukaan 17 334 henkeä. Saman ennakkotilinpäätöksen mukaan avoimien työpaikkojen määrä Espoossa on puolittunut viime vuoden aikana. Ja Suomen työttömyystilannetta käsittelevät lehtiotsikot kertovat yleisemminkin siitä, kuinka Suomen työttömyysluvut ovat EU:n synkimpien joukossa. Suomessa ei ole siis pulaa ulkomaisista lainausmerkeissä osaajista, vaan työpaikoista. Maahanmuuttajat käyttävät myös tunnetusti enemmän julkisia palveluita kuin maksamat veroja. Espoon osalta maahanmuuton aiheuttama rahoitusvaje onkin noin 180 miljoonan euron luokkaa, kun tarkastellaan pelkästään sitä, paljonko maahanmuuttajat maksavat vähemmän veroja verrattuna kantaväestöön. Lainausmerkeissä ulkomaisten osaajien houkuttelu ei ole siis tuhoisaa yksin suomalaisten työmarkkina-asemalle, vaan myös kaupungin julkiselle taloudelle. Tämän lisäksi Espoon väestöstä jo 25% on maahanmuuttajataustaisia ja osuus kasvaa vauhdilla. Nykyinen väestökehitys on tekemässä suomalaisista vähemmistön omassa maassaan nopeammalla vauhdilla kuin mitä Viron väestöä venäläistettiin neuvostovallan aikana. Pääsiäisen aikaan tulikin Virossa lomaillessa käytyä päiväretkellä Narvassa, jossa turisti voi helposti viettää päivän kuulematta sanaakaan viroa. Voikin miettiä, että kuinka nopeasti Espoon jossain kaupunginosassa ollaan samassa tilanteessa suomen kielen osalta. Arvoisa puheenjohtaja, esitän, että päätösesityksen kohdasta 3 poistetaan kohta kansainvälisten osaajien veto- ja pitovoiman edistämisestä ja ohjauksesta. On kohtuutonta edistää espoolaisten verovaroin heidän työmarkkina-asemansa heikentämistä, kaupungin julkisen talouden rapauttamista ja suomalaisten enemmistöaseman romuttamista. Kiitos.